sillä, että jos kuitenkin hirveästi syötyä, mutta aika säännöllisesti ulos. Mulla on säännöllistä narahtamista. Siellä on jotain rakennuksia, en minä tiedä mitä ne on. Mutta keskusta ei oo siis täällä päinkään. Se on jossain tuolla kauempana. Tai siis ihan toisessa suunnassa. Ootas. Nyt me näytetään vielä vessa. Jos ei näytetty. Laadukas koppi. Vesi tulee. Ja menee. Ja kynsisokset. No niin, reittimet tuli jostain junarataa pitkin tuolta noin. Päädyimme Prahan juna-asemalle. Tässä pyörittyämme kävelimme täältä. Mitäs se on? Washington Novaa. Me oltiin tossa kohtaa ja siinä puolessa välissä koko Sitten varmaan tosta yli, eiks niin? Niin, jonkun Vinohradskalta. Sieltä käveltiin. Tultiin radan toista puolta Spanelskaa. Ja käveltiin sitten puiston ohi, jossa oli vaarallisen näköisiä ihmisiä ja semmoista, jonka jälkeen päästiin mikä tää nyt olikaan? Borivojovalle. Joka on tuossa. Ja siinä on hostellimme. Äsken kuvailin suunnilleen tänne päin kaupunkia. Ja keskustahan on kai niin kuin täällä. Täällä päin. Siellä on Karlen silta on sitten tuossa. Siinä on, se on kuulemma paras juttu täältä. Oikeesti? Joo. Pitääkö mennä check it outtaan sitten? Kyllä. Näemme huomenna sitten.
päästiin pois hostellista, johon oli matka. Hei! Ai hei! Tervetuloa Prahaan. Taas. Taas kerran. Tässä ollaan kävelty nyt aika pitkälle jo. Me lähdettiin, mä en tiedä miten tää kaupunki toimii, onko täällä jotain niinku, liikkuuko nää kadut tai jotain, mutta me lähdettiin suoraan länteen. Ja yhtäkkiä me päädyttiin ihan tän keskusta-alueen pohjoispuolelle. Tuomas, voiko sä kertoa meille miten se onnistui? En, mutta kuitenkin me oltiin hukassa vähän mutta nyt me ollaan menossa sinne Herra Kaarlevin sillalle ja sitten kuvaa vähän tosta ylempää, että tulee vastavaloa. Näin. Niin tossa on joki ja sitä pitkin mennään tonne Herra Kaarlen siltaan katsomaan, että onko siellä nähtävyyksiä. Mitä ei? No niin, se oli hyvä. Смотри, Настя,